Postilla on vaan yksi tehtävä. Toimittaa lähetykset perille. Ilman mokia. Kyllä, siellä mokattiin taas. Ja nyt vedettiin oikein huolella. Voi luoja. Ja nimenomaan nyt tuntuu olevan niin kuin, osittain vähän ehkä Tampereen akselia, ehkä, mutta aika paljon Forssan päätyä. Taas. Nyt te siellä mietitte, että no mitäköhän vattua tällä kertaa. No antakaas mä kerron oikein. Saatte nähdä vähän seurantadataa tuohon noin. Näytellä sitä mukaan kun kerron. Ja perjantaina 2.2. Mä tilaan tavaraa heti aamusta. Ihan mandaatin laittanut, mä saan ne maanantaina. No arvaatte jo tässä kohtaa, että sainko. Ja ei mitään, joo. Saman tien kun se näkyy postilla, mä tilaan. Niin kuin silleen näkyy, että voi tehdä jotain. Niin mä tilaan kotiinkuljetuksen. Koska no firma, josta tilasin, siellä ei ollut vaihtoehtona, että kotiinkuljetus. Niin no mä otin pienen ekstrapalvelun siihen. Vähän reilu 6 euroa. Tai no vajaa 7 euroa oikeastaan. No ei mitään. Lähetys näkyy Liadossa samana päivänä. Ja sitten jo sunnuntaina illalla näkyy Tampereella. Eli kello 23.06. Ei mitään. Toinen rekisteröinti Tampereella maanantai-aamuna kello 4.13 aamulla. Ei mitään, menee ihan normaalisti. Mut sitten 4 rekisteröintiä Forssassa. Mä olin sellainen, että yps, nyt taitaa tulla vetelät niin sanotusti. Ja kello 16.28 maanantaina tulee tämä. Lähetys lajiteltiin väärin, mutta ohjataan nyt oikeaan noutopaikkaan. Ja toi oli tuossa sittarilla, joka rakennus näkyy tuosta ikkunasta käytännössä. Ja seuraavan kerran se näkyy Tampereella 20.31 maanantaina. No joo, ei siinä mitään. Mä ajattelin, että joo, tää menee nyt. Että siellä joku mokas, joo, ei mitään. Mä kävin siis kuumana, kyllä, myönnän. Mä jo Twitterissä sitä niinku kirjoisin, että niinku, mitä halvattua. No sitten tiistaina. Eli 6. päivä. No ei mitään, sieltä tulee ihan toimitusajan sopiminen oman postin kautta. Eli sovin sen siihen iltaan. Tiistai-iltaan nimenomaan nyt. Eli 5 ja 9 väliin. No, arvaatteks mitä? Ei tullut. Siinä kohtaa oikeasti palo käämi. Ja niinku, siis siinä kohtaa sitten lähti jo postille niinku, että hei, nyt sitten. Se on sellainen homma, että jos ei niinku keskiviikko-iltaan 9 mennessä, eli 7.2, että jollei siihen mennessä, niinku 9 mennessä illalla paketti ilmestyy mun ovelle, niin mä soitan jepet. Eli kuvausaamuna. Ja 8. päivä. Mä kuvaan tätä siis 8. päivä, eli viime viikon torstaina. Ja tälleen näin hirveät pahoittelut, että niinku, tää on mennyt tälleen. Ja ei siinä mitään, mä vaan tuumasin tyynen rauhallisesti, että hei, jos ei paketti tuu, niin mä oikeasti otan poliisiin yhteyttä. No, keskiviikkoiltana siinä 6-7 väliin paketti saapui mun ovelle.
Mutta siis kun tottunut siihen mentaliteettiin, että tilaa tavaraa, joka lähtee samana päivänä, siis ostopaikasta, niin sä saat ne saa seuraavana arkipäivänä. Niin kuin vastaavassa tilanteessa, tilaa perjantai-aamulla, niin ne on maanantaina illalla tässä näin. Niin, siihen mä oon tottunut. Silloin se asia pitäisi hoitaa. Silloin se on hoidettukin. Siis jopa tuossa niin kuin viime syksyn aikana niin kuin hyvin monta kertaa se on hoidettu sillä ilman ongelmia. Mut nyt tuntuu olevan jotain pahoja ongelmia. Eli nyt mä en syytä firmaa tästä enää. Mä en syytä postia yrityksenä tästä asiasta. Vaan mä syytän niitä työntekijöitä siellä. Koska yksi selitys, minkä mä sain postilta, oli se, että työntekijä ei ole huomannut, että se on kotiinkuljetuksella. Miettikääpä he. Ei ole huomattu, että se on kotiinkuljetuksella. Joku työntekijä ei ole huomannut tällaista asiaa. Anteeksi, mutta mitä ne työntekijät tekee siellä? Kyllä se nyt pitää katsoa, miten se lähetys on, miten se on menossa eteenpäin ja tälleen näin. Että hei, come on. Pikkasen nyt yritystä siihen touhuun. Että hei, kun tällaista ei saa tapahtua, siis tää on just se juttu, mitä ei saa tapahtua. Et jotenkin tuntuu, että siellä nyt joku vihainen postin työntekijä on sitten juurikin suuttunut näistä videoista. Päättänyt vähän ehkä kostaakin. Tää nyt on ihan hatusta revittyä juttua. Mut siis ja päättänyt vähän kostaa. Yksi vaihtoehto. Tai sitten siellä ollaan vaan niin ammattitaidottomia puusilmiä, ettei vittu huomata tuosta asiaa. Vetäkää siitä sitten omat johtopäätöksen. Mutta mä vaan sanon, että tollanen pelleily on loputtava. Koska näitä videoita tulee tasan tarkkaan niin kauan, kunnes toi pelleily loppuu. Eli jos haluatte, että näitä videoita ei tule, niin älkää mokailko. Hoitakaa ne hommat niin kuin kuuluu. Että hei oikeasti. Koska se oli ihan näin lähellä, että mä en soittanut poliisille. Koska tänä aamuna mä olisin soittanut poliisille, jos sitä pakettia ei olisi tullut edeltävänä iltana. Ja se olisi ollut poliisille semmoinen tutkintapyyntö, että mikä homma. Että tässä on rikosepäily. Ja no Jepethän olisi mennyt tuohon Forssan pisteelle muuten aika äkkiä. Tai no äkkiä. Niin äkkiä kuin heidän resurssit sallii. Tai heillä on mahdollisesti mielenkiintoa. Toki luojan kiitos, ei tarvinnut poliisin kanssa paljon asioida. Viimeiseen 8 vuoteen. Mut niin, tää vetää oikeesti sanattomaksi tää homma. Ja te olette jo tässä kohtaa nähnyt, miten toi toimitus eteni. Että mitenpä lottootte, että hei, tää on aivan järkyttävää skeidaa tää homma. Ei tällaista voi hei, tollasessa firmassa niin ei tällaista saa sattua hei. Sehän oli muuten tuossa, niin tää yksi yksityiskohta tässä kohtaa jäänyt sanomatta. Eli tuossa toimituspäivänä, siinä oli myös sellainen ekstra pieni säätö, eli mitä ei näy missään seurannassa. Eli siinä iltapäivästä,
kuski soittaa. Tai no en mä tiennyt, että se oli kuski, joka soittaa. Jonka takia siis en vastannut siihen puheluun, koska tuossa on nyt tullut aika paljon näitä häiriösoittoja, siis lähinnä tuommoisilta kauppaavilta tahoilta, niin kuin suoraan sanottuna spämmipuheluita, niin mä en hirveästi vastaile puhelimeen, jollei mulla ole numeroa tiedossa. Niin oli yrittänyt sitten soittaa. Et niinku, mä ihmettelen vaan, että mikä tää homma on, niinku, että hei, yritetään niinku, niinku parhaan mukaan niinku, yritetään kustaa niinku, asiakkaan nilkkaan. Ja niinku, maksavan asiakkaan nilkkaan. Että niinku, hei, mä en tajua enää. Mut kiitos kun kattelitte. Se on morjes.